pelko on viisauden alku. Herran pelko on viisauden alku. Se on viisautta. Se on viisautta. Tänään on juhlapäivä, mutta luostarimme uusi viini valmistuu vasta viikon kuluttua. En millään maltaisi odottaa. Ei kesken käynyttä, tule maha kipiäksi. Vastatkaa jo minulle, voiko olla kokki, vaikkei ole tatuointeja. Kokki kolmonen tietäisi, mutta hän on kuollut. Ave Plottis. Haluaisin olla kuuluisa radiojuontaja, mutta en millään jaksaisi olla tuntikausia maireana ja nauraa teennäisesti. Kas siinäpä pisainen ongelma. Miksi Helsingin IFK jääkiekkojoukkueella menee päin persettä? Vaikka heillä on 1 000 000 budjetti. Se on niille hurreille aivan oikein. Miksi menivätkään persujen kanssa samaan hallitukseen? Jumala rankaisee, Jumala rankaisee. Ei vedetä nyt politiikkaa tähän mukaan. Puhutaan vaikka puutarhan hoidosta ja viinin viljelystä. Siinä täytyy olla unelmia, mannapuuroa ja mansikkaa, juuri oikeanlaista kemiaa. Oletteko kuulleet, että Lapinlahden linnut orkesteri lopettaa? Heillä olisi ollut loistava tulevaisuus viihteen alalla. Hehän ovat niin nuoria ja raikkaita. Nykynuoriso on pilalla. Nykynuoriso on pilalla. Me olimme kunnollisia. Asiasta toiseen. Voisiko luostari palkata minun tätini minun henkilökohtaiseksi avustajakseni? Niin minulla olisi enemmän aikaa pelata sählyä. Kyllä, mutta riittävätkö rahat? Kallispalkkainen enosihan avustaa jo sinua. Kylläpä kyllä. Mutta hän on entisenä hyvinvointialueen johtajana tottunut isoon palkkaan. Niinpä niin, minunkin vaimoni tulee myös avustamaan. Hän on raskaana, joten hän saa tuplapalkan. Voi tätä iloa ja onnenpäivää. Rakas
Hyvät veljet, ei murehdita huomispäivää, joskushan sitä voi vähän tokata. Ellei kerran vaan heilahti Jussin pussi. Mutta vain lääkkeeksi. Lääkkeeksi